Kiitoksia. Kiitoksia tosi paljon tästä mahdollisuudesta. Olen tosiaan Mika Flöyt Kuusamosta. Kitkäjokivarren kasvatti, nuoruudessa siellä kalastanut ja siellähän käytiin kans koskisotaa ja siellä säilyi vapaa koski ja vaelluskalat. Ja aikoinaan kun sitten Kuusamosta kävi muualla, niin ymmärsi, meillä on sukulaisia äitin puolen. Isä on tuolla Oulujärvellä ja ammattikalastaja sukujokelaisia ja he kärsi Oulujoen valjastamisesta ja vaelluskalojen menetyksestä. Ja sitten kun nuoruudessa kasvoi, niin ymmärsi, että Iijoki ja Kemijoki on kohtelut saman kohtalon. Ja itse kun on saanut nauttia vapaista joista ja vaelluskaloista, niin ymmärtää, mikä suuri menetys se on jokivartisten kulttuurille ja elinkeinoille ja mahdollisuuksille. Aikoinaan olin Pohjois-Pohjanmaan vapaa-ajankalastajien sihteeri. 2006 jo jätimme vetoomukset, että Raasakkaan pitää rakentaa luonnonmukainen kalaväylä, että vaelluskalat palaa Iijokeen. Että on ollut tässä Iijoenkin vaelluskala-asiassa pitkään mukana, ihan kun on harrastuksena vapaa-ajankalastus ja ymmärrän vaelluskalojen arvon. Ja nykyisin olen maakuntahallituksessa, Pohjois-Pohjanmaan maakuntahallituksen varapuheenjohtajana ja siellä yrittänyt näissä kokouksissa potkia, että saataisiin näitä Iijokeen vaelluskala-asioita ja Oulujen vaelluskala-asioita eteenpäin. Myös kun olin kansanedustajaehdokkaana ja pääsin varakansanedustajaksi, niin yritin nostaa näitä asioita keskusteluun omalta osaltani. Ja on hienoa, että meidän Suomen hallitusohjelmassa nyt lukee vaelluskala-asioiden edistäminen ja virkatyönä niitä pitäisi viranomaisten edistää. Ja kun me samaan aikaan puhutaan kaikista muista ympäristömuutoksista, ilmastonmuutoksen ratkaisemisesta, niin kyllä se pitää olla niin, että Suomi EU-puheenjohtajamaana näyttää esimerkkiä ja hoitaa tämän Pohjois-Suomessa kaikkia jokivartisia vuosikymmeniä vaivanneen asian, että vaelluskalat ei nouse niin kuntoon näiden 4 vuoden aikana. Ja siinä pitää Suomen hallituksen toteuttaa sitä hallitusohjelmaansa ja vaatia vesivoimayhtiötä kustantamaan ja rahoittamaan vaelluskalat ja vaelluskalan huomion rakentamiseen. Miten me voidaan globaalia suuria ympäristömuutoksia olla johtamassa kuntoon, jos emme saada omia asioita Pohjois-Suomessa tämmöisissä alueellisissa ympäristökysymyksissä kuntoon. Että kyllä meidän nyt on aika saada ne vaelluskalat takaisin kaikkiin padottuihin jokiin ja erityisesti täällä meillä seudulla tähän Iijokeen. Se on meidän kaikkien jokivartisten asiana tuonne Kuusamon latvavesien myöten. Kiitoksia Iijokivartisille, että olette jaksanut kaikki nämä vuosikymmenet taistella tämän tärkeän asian eteen. Kiitoksia kaikille.